No niin, oikein hyvät yön aikaa tässä. Meikäläinen on fiilistellyt tuossa kuntoillut tätä. Mä otan sen nyt tähän videolle. Ainoa mikä tässä nyt on, se yksi puoli. Tässä on tässä systeemissä on. Mä oon tällä rullannut. Vetän nyt tällä oikein tätä lattiaa vasten nyt oikein kunnolla tässä. Melkein joka päivä, kun tässä kotona on tässä nyt ollut, niin on rullannut tällä oikein niin paljon kuin jaksaa. Ja sen jälkeen tullut kunnon hiki ja lähtenyt suihkuun sen jälkeen. Ja on toi kyllä mahtava laite, mutta ainoa mikä siinä nyt on, niin käsiin meinaa tulla rakkoja. Sinne näkee, että siellä tulee rakko käteen. Rakko, rakko, puristuksesta tulee rakko käsiin. Tämmönen pieni rakko tulee käsiin ja mitäs muuta. Tossa mä just olen fiilistellyt intiaanin musiikkia. Ja joo, tämmöstä intiaanin musiikkia. Nyt mä huomasin, löysin tossa, kun mä ajattelin kattella vähän musavideoon, niin tuli mieleen, että Van Dammen toi Lionheart. Jean-Claude Van Damme. Niin mä mietin sitä Lionheartia, sitä leijona sydäntä, niin mietin sitä. Sitten mulle tuli mieleen kickboxing, mulla on se onneksi ostettuna. Se on onneksi, voi YouTuben kautta löytyy sieltä ne ostetut videot, niin se löytyy onneksi kickboxing. Ostettuna, ostettuna, yes. Kun mä hakenut sitä kissuja koirien kanssa, missä sen sais sen Van Damme kickboxing. Sitten mä löysin uuden version 2017, siinä on Mike Tyson ja itse Jean-Claude Van Damme, joka on ollut mun, suosikki näyttelijä ollut jo pikkupojasta lähtien. Ja sitten on tullut Clint Eastwood ja muut, mutta Van Damme on se ykkönen, se on se ykkönen. Ja kun se vetää niitä kärrynpyöriä ja vetää spagaadit ja vetää niin kuin hyppykiertarit ja potkut ja kaikki, niin se on meikäläisen ollut semmoinen oikein, se on meikäläisen suosikki ollut aina. Ja ihaillut pikkupojasta saakka ja mutta sitten siinä mitähän se oli, mä en muista mitä se oli se vuosi, kun meikäläisellä lähti vähän toi syöminen yli, liikunta loppu, pulskistuu, sit mä olin pitkään sellainen turvoksissa ja mun hävetti niin pilusti se, että ei saanut painoa pois ja ei kehdannut missään olla, kun oli niin läskiä niin paljon, että mä se oikein häpesin sitä, että mä olin läski. Mä oikein hävetti. Mä ei pystynyt mitään kunnon tämmöstä karateleffaa ja mitään muuta kattoo, kun kaikki on niin timmissä kunnossa, että sixpackit näkyy ja pystyy meneen kyykkyyn ja tekee kaikkea hauskaa hienosti. Heittää volttia sun muuta ja meikään ei pääse kyykkyyn eikä mihinkään, kun läskiä muille jakaa, niin mun hävetti niin saatanasti se homma. Se oli tuskaa. Ei ollut sitten muuta kuin tarttua kaljapulloon ja sillä se meni se tuska pois. Sillä lähti, kaljalla se lähti. Ja sitten viinaa ja muuta. Kyllä se oli siihen aikaan, se oli kyllä semmoista. Mutta nyt kun mä oon saanut paino läski pois, niin ai että se on mukavaa. Mutta ei siitä sen enempää. Siitä, että en, ja voin sen sanoa, että mä en muista, miten mä ala-asteella vetäisin munamankelia. Kyllä mä 2 vai 3 kierroksen pääsin. Ei mulla paikat, en mä tiedä, nyt menisikö nyt munamankelia, kun on vähän laihtunutkin, niin menisikö munamankeli. Joo, tossa vähän fiilistellyt, että kuunnellut vähän soundtrackia ja fiilistellyt tossa nyt oikein perusti, ei millään viittis mennä nukkumaan. Ei väsytä oikein yhtään. Ja tämmöstä. Hyvin on mennyt tääkin päivä mahtavasti fiilistellä musiikkia, fiilistellä soundtrackia. Ja tällaista. Onko sinulla mitään idolia, semmoista näyttelijää tai muuta, mitä sä oot pikkupojasta asti tai muuten jo ihaillut? Ja tämmöstä. Kyllä se on mun mielestä
Joo, ja, mä, niin, ja sitten on miettinyt, että pitäisikö näin vanhana lähteä harrastamaan karatea tai jotain potkuilulajia tai jotain, että saisi vähän sinne niin kuin, vähän mennä koittaa karatea tai jotain tällaista lajia nyt kun olisi aikaa ja tämmöistä. Kun ei tarvitse keskittyä mihinkään koulunkäyntiin, kun silloin kun yritti harrastaa taekwondoa, niin sit siitä ei tullut mitään siitä, että harrasti taekwondoa ja sitten koulunkäynti. Kun piti molemmat tehdä sinne sivussa, niin mulla ei, keskittymiskyky ei riitä kahta asiaa, että sä käyt treeneissä ja sitten teet koulutehtäviä. Mun pitää tehdä niitä koulutehtäviä ja se on siinä. Mä voin keskittyä molempiin, niin sitten jäi koulu meni ihan perseelle. Sen takia, kun ei ollut keskittymiskykyä siihen, että kun oli harrastukset, niin oli harrastukset ihan sillä siistiä. Mutta kun piti olla se koulunkäynti, niin sitten meni ihan perseelleen siinä, kun ei ollut enää mielenkiintoa keskittyä kouluun, kun harrastukset vei enemmän sitten. Mutta meikönen sillä mitään muuta, mä fiilistelen vielä hetken ja painun sitten nukkumaan. Oikein mukavat yöt kaikille tästä ja kultakutri kiittää ja kuittaa, vai on vähän pitkät hiukset, niin mitä sanotte? Pitäisikö meikäläisen vetässä tähän ottaa kunnon permis tai kiehkuda tähän hiuksiin? Hiuksiin kiekurat. On vähän neitimäiset hiukset meikäläisenä nyt. Mutta ei sille vaan voi mitään. Kyllä. Mutta ei siitä sen enempää. Ei hiuksia ei leikata. Mä olen sanonut sen jo miljoonan kertaa, että ne miesten hiustyyli, se on semmoinen, että huhuu ja vielä kerran huhuu. Mä en ymmärrä, mikä se hiustyyli on, niin se on semmoinen, että huhuu. Mä en ymmärrä, miksei löydy sellaista tyyliä, mikä olisi rock 5/5, mutta kun se tyyli on niin semmoinen 0/5, miesten hiustyyli on 0/5. Aina ja iankaikkisesti tulee aina olemaan. Se on niin, että huhuu. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Se ei vaan ole semmoinen, että semmoista mitään sellaista tyyliä, jota kehtaisi pitää. Harakakkin nauraa aina niiden hiustyyliä. Aina. Mutta siitä ei sen enempää. Ei pimeässä näe mitään. Se on 5/5. Näihin tunnelmiin tähän. Hyvät yöt kaikille.